IFK lähtee kiekon kanssa. Torkki, tulee sieltä hyvin suojaten. Levittää ja nyt on Torkin paikka ja siitä kääntää vaarallisen näköisesti. Voi nyt on uudestaan ja siellä lepää. Siellä nyt on IFK:lla ylivoiman paikka. Kukkonen häviää aloituksen Laitiselle. Nyt on Ilveksellä hyvän näköinen paikka. Laitinen, Rinne läpi ja Rinne raja! Paikka ja Torkki ampuu plekseihin. Hyvä vääntö ja nyt on vaarallinen. Vääntö Arola ja menettää kiekko. Nyt on Järventiä ja ei voi olla totta! Mitä tää? Vaivot raksuttavat tilanteensa kuin tilanteensa ja pelkkiä oikeita ratkaisuja tapahtuu kentällä. Hitkin vuoro tulla. Hyvin tulee IFK ja nyt on paikka ja siellä lepää. On kiekossa. Laitinen. Kielström. Laitinen vääntää siellä kovaa. Nyt on IFK:lla kiekko. Kukkonen. Heittää valioita ja nyt on paha paikka ja ei vaan! Albert Koistinen. Nyt on Koistisella tilaa. Levittää. Ilves kiekossa, Kauraniemi, lähteekö itse nousemaan maan lähtöön? Siinä on paikka! Ja sieltä lähtee Kauraniemen pössö ja Kauraniemen pössö sanoo, että terve morjens ja hyvää päivää ja Stadin Kingit pistetään kotimatkalle. Näitä tilanteita. Hyvin purkaa Oliver Rinne kiekkoa päätyyn. 3 minuuttia jäljellä. Nyt katselee IFK maalivahti jo pikkuhiljaa vaihtoehtojen puolelle. Kukkonen ja hatusta ja ottelu on lukemissa 4-4. 2,5 minuuttia jäljellä varsinaista peliaikaa. Kielström. Rinne apua. Ei morjens. Kaarto. Painaa päätyyn, Kuukka pysäyttää maalin taakse. Salo levittää Rinne ja se on siinä. Laitinen tulee ja kerää marjat. Järventiä. Nyt alkaa hiekka loppua tiimalasissa. Harju pitää rauhassa kiekon. Rinne, vieläkö viihdyttää yleisöä Ilveksen nämä. Ai ja sinne menee!